täällä on paitsi informaatiota, niin se on esitetty todella ihanasti. Mä tykkään tästä visualisoinnista ja sitten siinä näkee paikallisten toimijoiden tuomaa panosta, miten vetyä tutkitaan tai hyödynnetään tällä hetkellä Keski-Suomessa. Tämä sopii minusta sekä pienemmille katsojille että isommille. Hieno nähdä, miten nopeasti ollaan menty tässä kentässä eteenpäin ja miten paljon löydetty näitä toimijoita tähän.